lähti pelastuspartio liikkeelle. Vaimo lähti harjoittelemaan vähän syvälumen ajoa. Vähän niin kuin tätä haettiin tavallaan. Milloin sitä parempi harjoitella, kun silloin kun oikeasti mennään. Ja minä todistetusti hiihtämässä. Tää on just sitä, mitä haettiin. Oikeesti. No tääkin on kyllä saavutus sinänsä. No niin. Se on ihan kyljellään kunnolla. Ei mitään. Tanasti. No niinhän mennä vaan. Niin paljon tekee. Tekee. Ei nouse. Ja sitten seuraava. Hänestä oli niin hyvä harjoitus, että tuossa oli se äskeinen paikka, missä nuo ipanat on, niin hän päätti, että pistetään se tähän vielä vähän syvemmälle niin kelkka tonne. Niin. Hyvää harjoitusta, ei tää parempaa harjoitusta ole. Et siitä lähdetään.